Hello, my name is Mikko and I'm a Finn. People often ask me, hey Mikko, how do I pronounce Finnish Formula One drivers' names? Well, don't worry, in this video you will learn how to do it. In this episode you will learn how to pronounce Mika Häkkinen. First of all, let's listen to an example of how an American would say his name. Mika Häkkinen. And here's how you should say it. Mika Häkkinen. Of course, the only proper way to say his name is via a crazy Finnish commentator voice. So for your entertainment, I'm going to try that now. Okay, can we cut the music, please? Let's also get a picture of Mika in 1998 and some V10 engines screaming in the background to set the mood. No niin, nyt onnea Mika. Tekniikan pitää kestää ja miehen pitää olla kovemmassa mahdollisessa iskussa. Mutta mitä siellä nyt tapahtuu? Onko pace car? Ei, vaan Schumacherilta on räjähtänyt rengas. Tämä epäonni tietää kyllä nyt sitä, että Mika Häkkisellä on maailmanmestaruus taskussa. Mika Häkkinen on maailmanmestari. Mika Häkkinen on maailmanmestari kaudella 98. Schumacher joutuu keskeyttämään. Liput salkoon, nyt saa tuulettaa. Nyt saa tuulettaa, Mika on maailmanmestari keke. Se on totta. Mika on maailmanmestari, Schumacher on pelattu pois. Loistavaa. Argentiinalaiset tulevat seinän läpi tänne koppiin, mutta ymmärrämme heidän riemunsa. Kaikki hyvin. Mika on maailmanmestari. Hyvä Mika. Hyvä Suomi.